koristuksessa. Tää sinne tavallaan niinku lauska, että joo, edelleen siitä, joo, sinulla on nyt tää. Se on varmaan. Eli toi tää meidän kolme. Niin mä olin varma, että se toinenhan se pelaa. Joo. Pelasin näin. Joo. Mä taas kun tuli se nyt oikein. Että... Nyt. Joo, se pelasi tämän. Sehän näyttää siltä, että ei joutu siitä. Me ei tullut tuota karopista. Siis pelasiko jo sitä nyt? Pelasi jo. Joka oli sen suunnitelma. Ahaa. Hän olisi voinut vähän valmistella tätä esimerkiksi. Totta. Nyt sinä palkasulla yksi siirto. Miksi tämä? Aika nätti. Se on. Ei, mutta no, tämä tuntuu niin hyvältä. Joo. Se oli niin luonnollinen. Joo, tuntui se. Mä heti hiukkasin, että minulla on tämä kiinnitys. Äsken minulla oli sanolla, että tuossa randomissa Antin kanssa suunnilleen. Vähän saman tapa ne. Sinis oli, joo. Kato se. Toi joo. Hanno tuli heti. Ei tullut näitä muutama siirto, mutta siinä menee saman tien. Hyvä. Saman tien menee tota... Kyllä. Torni toi daami. Joo, se on hieman. Eli se, tää ristiina on se itse asiassa. Mutta oikeasti mä olin siis hätäkärsi. Joo. Eli jos Joosa olisi esimerkiksi valmistellut täältä, sillä siirrolla. Mä en osaa sitä varmaan tehdä mitään. Niin, tää olisi ollut hyvä mesta tullut tuonne. Mutta pitäähän tuo hoitaa ensin tietysti. Niin, mä olisin voinut tehdä niin. Niin, nyt sä, eikö sä tästä lähde liittyen? Tää oli, eikö, missä sitä on tää ratsu? Pitää se jotain tehdä tuohon, mutta tää on. Niin siis, okei, okay, joo, siis, niin, siis nyt... Täytyy vaihtaa tai jotain sitten. Niin, niin on toinen suussa. Niin. Joo, niin toisin muuten. Että... Käänteen on tuolla sen väliin. Tämä oli tunti ehkä aikaisemmin. Sitten sieltä tuolla. Sitten tuli luonnollinen jatko. Tietysti uuden tunti pitää palata näin. Joo, että sä vedät sinne. Ja sitten se ropsattaa. Mutta nämä... nämä tai sitten ei muuta jakelua. Nämä idikset, niin monissa jutuissa toistuu tai näkee, että väliin tulee pelaajalla. Kyllä me katsotaan kuinka paljon näitä. Tulee sellaisia harvoja pelkoja. Mutta ihan hyvä tunti, ei tässä mitään. Mitäs sun, kun sä pelaat Enforcesta, niin oot sä aina päässyt ykköseenkin mukaan? Ei, harvemmin. Harvemmin, joo. Mäkin roikun 80 tossa koko ajan, nyt on 80. Kakkosjoukkueeseen yleensä pääsi. Joo. Siinä tuli vielä pelaa. Joo, meillä on ollut aina veke joku, niin mä oon vielä tähän asti päässyt. Jaskaa tuolla Pidinmäijaskaa Espanjassa. Ja... Lehti, onko sä treenaa jossain vielä ja niitä on minun bonuksia tavallaan. Se oli hieno peli. Se oli hieno peli.